Moi vielä. Pyhähenki johdatessa taas, mitä mä puhun. Anna tällä videolla Jeesuksen veren suoja. Anna mun ylle Jeesuksen veren suoja. Anna suoja kaikilta häiriötekijöiltä, Isä. Anna myöskin kaikkien niiden katsojien ylle Jeesuksen veren suoja, Isä, jotka tämän katsoja. Vietää oikeille ihmisille oikea aika Jeesuksen nimessä, amen. Joo, mä jotenkin vielä, että mun pitää jatkaa vielä siihen mun edelliseen videoon jotakin, niin mä julkaisin mun Facebook-sivulla, musta tuntuu, että mä julkaisin sen myöskin mun YouTube-yhteisön sivulla, sen linkin mä koin, että piti julkaista, niin tämän Apostoli Kuanin videon. Ja nyt en muista ihan tarkkaan sen videon nimeä, mutta siinä oli jotakin niin kuin tästä Julysta, eli tästä heinäkuusta. Ja tavallaan, että mitä Jumala tulee tekemään kaikkea upeata. Niin kuin tässä heinäkuussa, mutta kun siinä oli, niin kuin, siinä oli kaikkea, kun hänelle tuli vähän väliin jotakin semmoisia niin kuin tiedon sanoja, viisauden sanoja, ja sieltä tuli, niin kuin, mäkin koin jossain kohtaa, että Jumala vapautti mua taas, ja se oli niin kuin uskomaton, miten hän, niin kuin, kun hän käyttää niitä armolahjoja voiteluja, mitä hänellä on, sitä auktoriteettia, mitä hänellä on, mä saatan yrittää suomentaa sitä hänen videoon jossain vaiheessa semmoitti niin kuin tosta vaan yhtäkkiä, koska se on niin tärkeä, mä koen se hänen, mitä hän puhuu sillä videolla. Ja yksi, mitä hän puhui muuten siinä, oli, mikä oli tosi puhuttelevaa, että hän sanoi, että kun Raamatus on se kohta, että ihmiset menehtyy niin kuin näyn puutteista tai kun heillä ei ole näkyä. Hän sanoi, että monet on, niin kuin, hän tarkoitti meitä ihan uskovaisia, että meillä oli joku näky, selkeä näky ensin, mutta nyt voi olla sellainen tilanne, että me ollaan kadotettu se, että me ollaan jotenkin eksytty, me ollaan kadotettu se meidän näky, me ollaan hämmentyneet, me oikein tiedetään, että mihin meidän kuuluisi mennä, mitä tehdä. Niin hän rukoili sillä videollaan ja hän rukoili, ja sanoikin, että Jumala tulee antamaan sun sen näkökyvyn uudelleen ja että sä näet sen selkeästi ja kirkkaasti sen näyn, koska se saa sut jatkamaan, että nimenomaan se näyn puute on saanut sut niin kuin pysähtymään tai ikään kuin viivyttelemään tai näin. Ja näinhän se on, että vihollinenhan tosiaan niin se aina syöttää niin kuin meidän ajatuksiin ja meidän tilanteisiin just sellaista sekasortoa ja hämmennystä ja epäilyjä, mitä se teki jo paratiisissa Adamille ja Eevalle. Ja sen takia niin se onkin ihan hyvä rukous, voi aina rukoilla uudelleen, että Jumala, että taas niin kuin uudista se mun näky tai tee se taas selvemmäksi tai just tämä, että Jumala avaa mun silmät näkemään. Koska sitten hän sanoi myöskin sillä videolla muuten näin, että sitten kun Jumala on näyttänyt totuuden, kun Jumala on avannut ihmisen silmät näkemään totuuden, niin semmoiset ihmiset ei voi enää palata siihen pimeyteen, missä ne on ollut. Että hän sanoi, että ne ei palaa enää niihin riippuvuuksiin, mitä heillä on ollut. He ei voi palata enää niihin vanhoihin ympyröihin sen jälkeen, kun Jumala on avannut heidän silmät. Ja sen takia on tosi hyvä rukous, että mekin kun rukoillaan, kenen puolesta rukoillaankin, niin aina, ja myös itsemme puolesta, että voidaan rukoilla, että Jumala avaa meidän silmät näkemään sen totuuden. Niin kuin kaikista asioista. Jumala pystyy tekemään sen meille. Ja itse asiassa rukoillaan se lyhyesti tässä nyt Jeesuksen nimessä, niin Jumala avaa meidän kaikkien silmät näkemään totuus. Mun ja kaikkien, jotka katsoo tämän videon. Ja Herra, uudista meidän kaikkien näky. Jos jollain ei ole näkyä, niin anna hänelle se, mikä hänelle kuuluu. Anna meille kaikki lisää se kaikki, mitä meille kuuluu tänään ja ylipäätään Isä meidän elämässä. Herra, kaikki ne yhteydet ja ihmiset ja resurssit ja voimavarat ja into ja ilo ja rauha ja rakkaus ja kaikki, mitä sä oot Jumala tarkoittanut siihen meidän yltäkylläiseen elämään. Anna meille kaikki, mitä meille kuuluu, Isä, ettei vihollinen pääse mitään varastamaan minkään riippuvuuden kautta tai negatiivisten ajatusten kautta tai epäuskon tai epäilyn kautta tai ylipäätään melkein minkä asian kautta tahansa. Ja avaa meidän silmät, Isä, että me aletaan nähdä, että miten vihollinen meiltä varastaa ja että se varas saadaan. Isä, ota se kiinni se varas. Ota se kiinni Jeesuksen nimessä. Kiitos, kun sun on saatu kiinni se varas, niin sen täytyy 7-kertaisesti korvata se, mitä se on varastanut Jeesuksen nimessä. Isä, mä julistan tämän meidän kaikkien ylle. Aamen. Okei, koetelkaa kaikki, olkaa siunatut.